Pohjan tähteet, kuva 1. Lötjönen? Lötjönen? Tämä on nyt tämä elokuvan dramaattinen loppuhuitettava. Te ajatte Merjun kanssa tällä autolla aivan tuon jyrkänteen reunalla. Silloin me poikien kanssa työnnetään tuo vanha paska alas sitä reunalla. Ymmärrätkö? Mutta käsittele varovasti tätä autoa, tää on tuottaja-auto. Muistaa, Lötjönen? Pojat, tuodaas kamera tänne näin. Tuon noin. Ihan paskana.